kuunnelkaa, tää ei oo mitään ihan paskahommaa, et kyllä tää ihan toimiva vene on, et täällä sitä vaan kuvataan saatana ja ryyppätään ja koneet käy. Akku pitää suorata, mä en halua siihen, että seuraavaksi kun lähden liikenteeseen, niin jumalauta niin akku tyhjää, ei pysty starttaa. Koneet toimii kun mikä. Otetaan koneesta pieni kuva. Pitää vähän postaa tavaroita tästä ennen kuin pystyy antaa pienen demon. Demo lähtee nyt. Semmonen pian säksättäjä siellä on. No amperimittari näyttää hyvää. Kaikki näyttää hyvää. Noin. Kaikki toimii.